Hei, anteeksi. Sä kun oot ollut pitkään talossa, mä kerron sulle yhden jutun silloin parikymmentä vuotta sitten, kun mä olin ehdolla ryhmän puheenjohtajaksi ja mulla oli sit vastaehdokaskin, Jari Koskinen, loistokaveri, niin mä olin silloin lomalla tuolla Thaimaan Phuketissa. Ja sitten yksi suomalainen rouva oli kuullut, että täällä on tämä puheenjohtajakisa, niin se halusi tulla mua lohduttaa. Niin se sanoi mulle siellä uima-altaalla silloin, että minä kyllä uskon, että teidät valitaan uudestaan, että jokainen järkevä kokoomuksen kansanedustaja äänestää kyllä teitä. Niin mä sanoin silleen, että joo, mutta se ei riitä, että mä tarvitsen ryhmässä enemmistön. Hei, saaks mä ottaa tän karkin? Ole hyvä. Kiitos. Ai, saaks mä sunkin? No niin, moikka. Moikka. Moi. Venäjän hyökkäys Ukrainan kansaa vastaan jatkuu. Samoin jatkuvat Venäjän presidentti Putinin ja muiden Venäjän johtomiesten valheet. Neuvostoliiton voitto Natsi-Saksasta Stalingradissa oli erinomainen asia. Mutta että nyt muistojuhlassa rinnastetaan nykytilanne suunnilleen Natsi-Saksan hyökkäykseen Neuvostoliittoa vastaan ja väitetään, että länsi on jotenkin hyökännyt Venäjää vastaan. Se on todella posketonta. Tämä sota loppuu, kun Venäjä lopettaa hyökkäyksensä, vetäytyy omien rajojensa taakse, kuten sen pitäisi tehdä. Toissapäivänä keskiviikkona demarit julkistivat oman talousohjelmansa. Kun me olemme kokoomuksessa esittäneet meidän taloustavoitteita, niin meitä on moitittu siitä, että esitämme tuntuvia, konkreettisia säästöjä, ja samalla on kuitenkin moitittu siitä, että meidän ohjelmamme olisi liian höttöä, eli että siinä ei riittävästi yksilöitäisi kuitenkaan näitä säästökohteita. Kyllä yksilöimme, mutta kattokaapas tätä demareitten ohjelmaa. Milläs talous tasapainotetaan, joka on siis väistämätön tarve, josta ovat puhuneet kaikki, siis kaikki asiantuntijatahot. No demarit ensinnäkin nostaisi talouskasvun arvioidusta 1% 2%. Ai millä tavalla? No se olisi kyllä kiva tietää. Jos niillä on joku sellainen vipu, niin miksei ne käytä sitä just nyt? Toiseksi ne korottaisi työllisyyden 80%. Hyvä juttu, mutta millä keinoin? Ei selviä. Kolmanneksi, ne ei esitä juuri mitään kouriin tuntuvia säästökohteita, mutta esittävät kyllä konkreettisia veronkiristyskohteita. Verotusta kiristettäisiin ensi vaalikaudella demareiden ohjelman mukaan yli 2 miljardilla eurolla. Silläkö se Suomen talous saataisiin kasvua? Ei ymmärrä. Suomi on hakenut NATO-jäsenyyttä samaan aikaan Ruotsin kanssa. Kun koko NATO-jäsenyyden tarkoitus on toimia pidäkkeenä Suomeen kohdistuvaa aggressiota vastaan, niin jo katsomalla karttaa tai miettimällä vaikkapa Ruotsin ilmavoimia ymmärtää hyvin, että Suomen etu on se, että Ruotsi hyväksyttäisiin NATOn jäseneksi samaan aikaan kuin Suomi. Voi kuitenkin tulla tilanteita, jossa tämä pyrkimys Ruotsin kanssa yhtä aikaa päästä jäseneksi ei ole toteutuakseen. Esimerkiksi, jos kävisi niin, että Suomi ratifioitaisiin Unkarissa, Turkissa, ja kävisi ilmi, että vuosiin Turkki ei hyväksyisi Ruotsin jäsenyyttä, niin totta kai sellaisessa tilanteessa joudumme miettimään, että menisimme Naton jäseneksi, vaikka Ruotsi jäisi ulkopuolelle ja sen kanssa Nato toivottavasti tekisi jonkun erilaisen oman sopimusjärjestelmän. Toinen tilanne on tietysti se, jos kävisi niin, että tämä Venäjän uhka, aggressio Suomea kohtaan jotenkin aktualisoituisi, niin totta kai sellaisessa tilanteessa me pyrkisimme Naton jäseneksi, täysin riippumatta siitä, mikä on siinä vaiheessa Ruotsin jäsenyyshakemuksen käsittelytilanne. Mutta politiikkamme
tavoitteemme siis on, että menemme Ruotsin kanssa Naton jäseniksi yhtä aikaa. NATO-asiaan liittyen. Ruotsissa hirtettiin jaloistaan nukke, joka esitti Turkin presidenttiä, ja vähän sen jälkeen siellä poltettiin julkisesti Korani. Itse uskon, että siellä saattaa hyvinkin taustalla olla venäläisiä toimijoita, jotka tällä tavoin pyrkivät sabotoimaan Ruotsin ja miksei Suomenkin NATO-jäsenyyttä. Voisiko Suomessa mielenosoituksessa polttaa Korani? Itse asiassa viime viikolla oli aikeissa mielenosoituksen yhteydessä näin toimia, mutta Suomessa rikoslain 17. luvun 10. pykälässä on niin sanottu jumalanpilkka säädös, jossa sanotaan, että ei voi häpäistä sellaista, mikä on jollekin uskonnolliselle yhdyskunnalle pyhä. Tämä uskonrauhaa koskeva lainkohta on joutunut edistyksellisten piirien ja perussuomalaisten voimakkaan kritiikin kohteeksi, ja he, moni media pääkirjoituksessaan, monet tieteilijät ovat vaatineet sen kumoamista vanhentuneena, ja tietysti myös perussuomalaiset, jotka varmaan mielellään polttaisi Korania mielostuksessa. Mutta on se luojan lykky, että on tällaisia, niin kuin kokoomus ja minä, jotka olemme olleet sitä mieltä, että pykälä on hyvä säilyttää meidän laissa. Koska nyt tässä tilanteessa siitä on hyötyä, jos Suomessa jokin taho, vaikkapa venäläisten toimijoiden yllyttämänä, pyrkisi sabotoimaan myös Suomen jäsenhakemusta sillä, että poltettaisiin Korania mielostuksen yhteydessä. Näillä mennään. Moikka! Mä oon näköjään eksyksissä. No siinähän ei ole mitään uutta. No niin kai se sitten on.